Check, check. Man. Oh. Hey, senator, tell me about it. Yeah. Hey, tell me about it. Eli noin puolen tunnin päästä tässä alkaa semmoinen tajunnan räjähtävä katusipuus show. Speed save. Sitä ei kannata missata. Sisäpääsis sai, siis pääsymaksu on vapaaehtoinen, mutta pakollinen.
vaan, tää on kaikille avoin tapahtuma. Ja tota niin, me esitetään se tässä kello 2 ja kello 4 uudestaan. Mä ette halua missään. Ladies and gentlemen, we have a little circus show coming here at 2. Não, você imagina se tivesse a noiva saindo? Cara, desse momento thank you.
Onko sulla mitään? Onko sulla toi? Thank you.
Thank you.
saman tien. Vai. Ja sellalle sama.
Jyrkissä on varmaan. A camera, yeah.
Tämä on
Pendolino, 6-6, thank you. Thanks. Yeah.
Mantan.
sekä Iku Tukiainen ja Jussi Okkonen. Yeah, I'm like, that's not even true, but okay.
我跟阿拉老公就有保险。
Thank you.
about travel. Thank you.
Thank you.
Se vai iniziare con le vecchie.